No niin, nyt esitellään, miten tehdään tämmönen tähtirasia. Jouluaikaan varsinkin kiva säilytys astia kaikenlaisille. Ja se on erityisen hieno, jos se tehdään varsinaisesta origamipaperista, että se on kaksivärinen ja kiiltävä, mutta tehdään se nyt alkuun tälleen A4. Ja aloitetaan yleensä neliskanttisella paperilla, kun tehdään origameja. Sen saa näppärästi itse tehtyä, sen neliskulmaisen. Tällä tavalla. Saksilla ehkä vielä tyylikkäämpi taitos, mutta revitään se nyt, tehdään tää ilman apuvälineitä. Näin. Taitetaan molempia suuntia sitten varovasti. Noin. Ja nyt taitetaan tää myöskin toiseen suuntaan, tälleen vinosti. Koko tähtirasia niin tehdään aina symmetrisesti 4 suuntaan, niin se helpottaa tämän kuvion muistamista. Nyt kun tää on tällä symmetrisesti taiteltu, niin käännetään se ylös alas ja tehdään vielä toiseen suuntaan taitokset tällä suorakaiteen muotoiseksi. Noin, avataan se ja toiseen suuntaan. Se on taas symmetrinen 4 suuntaan. Näin. Ja nyt voidaan taittaa ylös nämä 4 nurkkaa. Ja näille tehdään sitten kaikille sama seuraava temppu, joka näyttää tältä. Otetaan tästä yläpäästä alkaen taitos alas keskiviivalle. Noin. Tää kannattaa tehdä mahdollisimman tarkasti, koska silloin saadaan terävät sakarat siihen tähtirasiaan. Noin. Kynnellä terävä taitos. Puoliväli ylös. Ja avataan tää läppä. Painetaan se alas. Ja nyt se on taitettu molemmin puolin. Käännetään vielä toinen puolisko tuonne toiselle puolelle, jolloin meillä on tämmönen symmetrinen kuvio. Noin. Ja tää toistetaan siis 4 kertaa. Otetaan tämä läppä ensin ylhäältä alas. Noin. Puolitetaan se. Ja taitetaan sitten toinen puolisko puolelle. Näin. Sitten voidaan tehdä 2 viimeistä. Ja viimeinen, eli taidetaan ensin läppä alas, keskelinjää pitkin, puolitetaan tämä läppä, noin, ja taitetaan se taakse, jolloin meillä on 4 samanlaista puolta. Ja nyt tehdään tähtirasian pohja. Taitetaan alapäätä ylös, noin. Voidaan vähän taittaa sitä toiseenkin suuntaan. Ja nyt tässä on siis tämmönen vaaka taitos. Tehdään vielä pari kertaa, niin tulee siistimpi. Noin. Ja tämän jälkeen niin nämä viimeiset taitokset. Otetaan 1 sakara kerrallaan.
taitetaan se alas, niin pitkä alas kun menee. Noin. Ja seuraava sakala. Niin alas kun menee. Noin. Vielä yksi sakala. Ja viimeinen. Jolloin meillä on tämmönen 5-kulmainen kuvio. Ja avataan tää symmetriseksi 4 puolelta, näin. Ja nyt voidaan sitten varovasti aukaista tätä laatikkoa, näin, noiden taitosten mukaisesti. Ja varotaan, ettei tehdä uusia taitoksia. Ja tässä onkin sitten valmis tähtirasia. Jos tämä aukeaa siinä matkan varrella esimerkiksi, että se jää tälleen, niin sitten taitetaan vaan takas alas ja sakana päälle, niin sitten se pysyy. Ja siinä on valmis.